No niin, voitte mennä. Moikka. Moikka. Nähdään huomenna. Siis mitä sillä oikein kestää? Onkohan se ihan okei? Mun piti palauttaa koe opelle, ettei se rupea karhuun sitä. Tässä lukee, että koulukirjojen lasku on myöhässä. Mitä? Hei, mulla on hyvä idea. Tehdään agenttikerho. Joo. Tiimi huutaa. Hei! Vähän kiva, kun on nyt liikkatunti. Milloin muut tulee? En tiedä. Mennään hakemaan liikkavartiosta vuoksi kamoja. Okei. Mä yritän ottaa tän maton tästä pois. En mä sitä saanut sitä mattoa. Ai jaa, mä voin tulla kohta ottaa sua. Otetaan nää pallot ainakin eka. Joo. Nää on huonoja nää pallot. Tyhjiä. Jääs kumpata. Niinpä. Mulla on nää kauheaa pallot. Miten sä oot voinut selvitä yön yli? Mä söin hyvän alkuun. Kiitos, joku tuli pelasta. Onks kunnossa? Mennään äkkiä. Ja nyt mennään, kun ne kansat tulee. Joo. Oh no. Rehtori! Toi se oli! Hei, jää sä tähän, me lähdetään niitten perään. Joo, okei. Ottakaa ne kiinni! Pysähtykää! Joo. Hei! Sainpas. Saiks sä? Joo, sain. Mitäs täällä on tapahtunut? Ja valitettavasti minun täytyy sanoa, että asia on päätetty sillä tavalla, että joudutte sen ja minä voin nyt ystävällisesti teille sanoa, että sieltä tulee tämän koulun rehtori. Onneksi olkoon. Kiitos. Sä oot tervehdetty. Ja arvaa mitä? Me tehtiin se! Niinpä! Hei! Oo, itse ottaa kuvaa. Mennään. Nämä on hyvät. Nämä kengät on vain hirveet. Eve, meidän pitää kuvata nyt. Joo, no niin. Pojat tänne! Pojat tänne nyt! Joo, oikeesti!
Bye bye! Te joudutte nyt valitettavasti selliin. Varmaan kaikki